Hei katsojat, nyt on aika ensimmäisen Pietarin live-lähetyksen. Eilen kyselin teiltä, että mitä kysymyksiä haluaisitte esittää minulle. Ja kysymyksiä tuli jonkun verran. Ja nyt aion vastata ensimmäisiin kysymyksiin. Eli tämmöinen kysymys on tullut ensimmäisenä kuin, pystytkö puhumaan kentätuisku? Kyllä pystymme molemmat puhumaan ihan normaalisti. Se ei tuota meille kummallekaan mitään ongelmia, että päinvastoinkin tosi kovia ollaan puhumaan. Ja tässä, jos haluatte, niin tämän liveen aikanakin voi esittää. Uusien kysymykseen vastaan niin joko tässä, tai sitten seuraavalla kerralla. Sitten täällä on sitten tämmöinen, kun uskotko Jumalaan ja ikuiseen elämään. Kyllä jonkinlaiseen Jumalaan ja uskon. En ehkä ihan semmoiseen mitään. Kirjassa kerrotaan, että miten nyt sanot, uskon, että elämää on tämänkin elämän jälkeen. Mutta joo, että ehkä ei tästä sen enempää. Näin. Joo, no sitten on kysytty tämmöistä, että onko tuisku vielä kirjoittanut runoja, ja saisinko joskus taas tänne sivustolle? Kyllä varmaan joku päivä vielä tulee tännekin, ja on kirjoittanut aina välillä runoja, että nyt viime aikoina ehkä vähän vähemmän, mutta on kuitenkin. Mitäs täällä on sitten kysytty tämän lisäksi? Täällä on kysytty lempiruokaan ja vaikea, kun on yhtä tiettyä ruokaa määritellä, että tykkään niin monesta erilaisesta ruoasta, että liian vaikea pelkästään yhtä sanoa. Sitten täällä on kysytty, että saatko nukuttua hyvin. No, sanotaanko aika vaihtelevasti, että välillä on kausia, kun nukun tosi huonostikin. Mutta sitten välillä voi olla pidempikään, kun nukun paremmin, että en niin kuin, aika vähän tarvii unta. Mutta joo. Täällä kysytty tästä meidän mahdollisesta auton hankinnasta. Tosiaan olisi tarkoitus hommata oma auto, kun nyt tämän koronan takia on vähän vaikeampi matkustaa julkisilla. Niin. Millainen auto tulisi olla? No siis semmonen, johon vahtuu kaksi pyörätuolia. Ja sitten apuvälineetkin tilaa, että ei mikään pieni auto käy, että semmoinen kirvataksin kokoinen auto tarvitaan, että koko ajan kyllä etsitään ja mietitään sitä, mutta voi olla pitempi aikainen projektikin, että tämmöinen sopiva auto löytyy. Että hyvää kannattaa odottaa. Kyllä varmaan joku päivä vielä onnistuu. Ja no, täällä on kysytty haaveita minun ja meidän molempien tulevaisuuden suhteen, että no,
haaveina voisi mainita sen, että mahdollisimman pitkään pysyisin tässä nykyisessä kunnossa ja sitten pystyisi hoitamaan omia asioita. Ja toki matkustelemaan haluttaisiin kovasti. Ja se oma auto mahdollistaisi kyllä sen paljon paremmin kuin julkisilla liikkuminen. Täällä kuitenkaan se Savonlinnasta niin aika vaikea päästä pyörätuolilla liikkumaan mihinkään. Että melkein joutuu taksilla menevän Parikkalaan ja sieltä junalla eteenpäin. Ja sitten on tunnetusti tämä maan rautatiet kulkee vähän. Miten sattuu, niin vaikea on silleen liikkua. Täällä on kysytty haaveammattia. Oikeastaan varmaan liittyisi näihin tietokoneisiin, että tykkäsin näiden kanssa tehdä ihan vaikka ammatikseen töitä, mutta jos täällä on kysytty milloin vielä syntymäpäivää, niin ja minkä verran täytät. Eli ensi viikon lauantaina 14.8. täytän 36 vuotta. Ja sitten onnistuu olla lähdössä Kuopioon ensi viikolla, että syntymäpäivät pidän sitten siellä. Että sitten on kysytty ennustesta sairauteen. Eli no, tähdysennelihasyssomien kanssa keski-ikä on. Olisikohan se nykyään jotain reilu 30. Että ennen näitä henkitystukilaitteita ja muuta, niin silloin oli 20kin oli tosi kova saavutus. Että nykyään on onneksi nämä hengitystukilaitteet ja on elinikäisen myötä sitten todella paljon pidentynytkin, että ja onko yksilöllistä, niin kyllä on todella yksilöllistä, että voi niinku olla paljon paremmassakin kunnossa tämän ikäisenä. Monetkin on, mutta sitten voi olla myös, että on niinku paljon nuorempanakin ihan täysin liikuntakyvytön. Ja muuta sellaista, että todella vaihtelevaa on kyllä. Ja sitten täällä on kysytty, että parasta arjessa. No, parasta arjessa on toki Tuisku ja hänen kanssa ajan viettäminen ja kaikenlaisia mukavia asioiden tekeminen. Että ja sitten toki ruoanlaitto on tosi lähellä sydäntäni, niin että siitä tulee harrastettua etenkin sitten talvella, kun ulkona on vähän vaikeampi liikkua. Sitten on kysytty, että minkälainen keli täällä on. Savonlinnassa tällä hetkellä niin aurinkoinen. Ja välillä tuulee aika kovasti, että päivällä ei ollut mikään hirveän lämmin. Eikä varmaan nyttäkään. Tässä tuli vastattua nyt aika moneen kysymykseen. Ja mielelläni vastaan jatkossakin. Tosi paljon jännittää kyllä, niin kuin varmaan huomaatte. Tää kamera ääressä oleminen, mutta varmaan tästä kun enemmän näitä tekee, niin
tottuu tähän, että pyrin jatkossakin näitä tekemään. Mutta varmaan jäi joihinkin kysymyksiin vastaamatta. Mutta ei varmaan niin vakavaa, ja näitä kysymyksiä saa toki esittää lisää. Ja mielelläni vastaan kyllä. Että saa laittaa ihan tuonne postilaatikkoonkin viestiä, jos ei halua julkisesti esittää, että tämä oli ihan mukava pitää tämmöinen live ensimmäistä kertaa, ja tosiaan varmaan jatkossakin tulette näkemään näitä. Oikein hyvää illanjatkoa teille kaikille. Hei hei!